Se on moro, rakkaat veljet ja siskot. Nyt kun siellä taas jälleen hirveästi ollaan niitä lakkoja suunnittelemassa ja työntekijöitä nyt sitten hirveästi sorretaan tämän nykyhallituksen toimesta, niin mulle tuli ihan vaan yksi juttu tässä tankatessa mieleen. Katsotaanpas. Siinä olisi tämänhetkinen polttoainehinta. Ja jos me tohon nyt korotettaisiin se Marinin hallituksen eli Girl Powerin hinnan korotukset, niin noihin hintoihin 50 senttiä lisää. Miltä maistuisi? Mulle ei ainakaan maistuisi. Ja mitä tulee näihin, että työntekijöitä tässä hirveästi sorretaan, niin sanotaanko, että polttoaineen hinnankorotus Marinin hallituksen tasolle, se vasta ryöstämistä ja sortamista duunaria kohtaan olisi. Eipä mulla muuta. Se on moro, rakkaat veljet ja siskot.